Laiho. Arvoisa puhemies! Nykyiset Kela-korvaukset ovat hyvin edullinen keino rahoittaa terveyspalveluita. Eli käytännössä valtio kustantaa vain 1/10 niistä kustannuksista, mitä se käynti maksaa. Se on myös mahdollisuus valita, edes pieni mahdollisuus, ja se on mahdollisuus käydä silmälääkärissä, käydä gynekologissa, erityisesti naisille tämä on tärkeä asia. Kela-korvausten lasku nostaisi huomattavasti painetta julkiseen terveydenhuoltoon, kuten olemme aiemmin huomanneet hammashoidon Kela-korvausten alasajon yhteydessä. Paine julkisessa terveydenhuollossa on merkittävä. Kysynkin hallitukselta, aiotteko ajaa suomalaisten terveydenhuollon ja kuntoutuksen kaaokseen, jos Kela-korvausjärjestelmään alasajetaan samaan aikaan, kun Suomessa tehdään massiivia hallintouudistusta sote-uudistuksen muodossa? Arvoisa puhemies, vastaus on, emme aio ajaa järjestelmää kaaokseen, vaan tavoitteena on nimenomaan parantaa suomalaisten hoitoon pääsyä, hoidon tasa-arvoa, riippumatta siitä, että missä ihminen asuu tai kuinka paksu se tilipussi on. Mutta arvoisa puhemies, on syytä erottaa näiden korvausten rahoitusvastuu ja toisaalta järjestämisvastuu. Se, että rahoitusvastuuta pyritään yksinkertaistamaan, purkaa monikanavaisuutta ja luomaan rahoituksen integraatiota, ei väistämättä myöskään johda siihen, että nämä eri korvauslajit tai nämä esimerkiksi kuntoutus- tai matkakorvaukset tai lääkekorvaukset millään tavalla heikkenee käyttäjän ja asiakkaan ja suomalaisen ihmisen näkökulmasta, mutta luomalla yhdenmukaisemman rahoitusjärjestelmän se kannustaa näitä hyvinvointialueita tuottamaan palveluita esimerkiksi lähempänä ihmisiä, katsomaan ihmisen hoitoa kokonaisuutena, antamaan palveluita mahdollisimman matalalla kynnyksellä eikä siirtämään ihmistä ja kuluja valtion pussiin.